Riittää, että ne käy hakemassa sieltä muutaman lastillisen tupakkatuotteita. Siitähän on yksinkertaisesti kysymys. Että miten se luokitellaankaan semmoisessa paineeksi, että... Joo, ja hyvä heittää, jos sä vertaa kotisivuille, että niin kun sulla on historia 15 vuotta Tanskassa, edelleen se on täällä näin, että niin kuin sama juttu, niin kuinka paljon nuuskan käyttäjät, ne nostaa kädet pystyy. Kai Keskumäkin Suomen historialla on valmis vapauttamaan nuuskan myös suomalaisille. Ja kun joku poliitikko sanoi, että se pitäisi niin kuin vapauttaa, niin totta kai, minkä sympatiat moni antaa sille, että jos sähän teet sillä itsepäätöksen, että mikä on sun teesis, millä sä haluat kosiskella ihmisiä, niin joo, niitä kuuluu sun profiiliin.